No mä voisin tietenkin mennä periaatteessa sinne autoon. No mä pitkä, kun mä vielä nauran. Mä tuun täältä Maritain musiikkilukiosta ja oon Antin autokoulun pysäkkiautokoulussa. Elikkä mun opettaja tulee tästä hakemaan ja lähetän tästä ajotunneille ja sitten tullaan tähän takaisin. Sitten mä käyn nuo teoriat etänä, elikkä kotona käyn netissä ja eikä sinnekään tarvi mennä paikan päälle istumaan. No niin. Lähethän ajotunnille nyt tuolla. No niin. Vähän hiljentelet siinä, niin mennäänpä sinne oikealle ja lähdetäänpä sitten keskustaan suuntaan ajelemaan. Ja jos sitä äikäopea päälle, että saa ajoittaa. Mitä tää? Yksi ajotunti. Äikäopea tuli tuolta. Mä olin poikittain tässä työ. Joo, tää sattuu jo tapaa. Joo. Hyviä muista. Joo. No niin, mennäänpä sitten tätä keskustaan suuntaan tuolta sitten keskustan opasteen mukaan. Nythän sitten tosiaan kannattaa vähän seurailla, että tuo risteystilanne helpottaa tuossa, ettei ajata tukkoon tuon jonon jatkoksi, että katsoo, että se lähtee tuo jono vetämään. Mutta nämähän on justiinsa niitä, että näkee sitä joskus, että ajetaan risteys tukkoon. Pysytellään tällä pääopasteen takana toistaiseksi. Siinä vaiheessa, kun viheriävalo vaihtuu tuonne nuoleen, niin meidänkin on hyvä lähteä ryömittelemään sitten, jos meillä edelleen viheriä pallaan. Nyt voit lähteä jo ryömittämään, me tiedät, että siellä kuitenkin se pari kolme autoa vähintään kerkiää mennä tuolla nuolivalolla, niin me päästään tuohon risteyksen toiselle puolelle. Nämä valot aina ihan sairaan lyhyet. Joo, siitä menee se 3-4 autoa maksimissaan. Saat olla kärppänä lähtenyt jo liuvuttelemaan eteenpäin, kun viheriä vaihtuu. Muistaa seuraalle koko ajan sitä valua ja vähän vielä seuraavalla sitten taustapeiliäkin. No niin, ensi kerralla päästä. Kolmas kerta toden sanoa. Kyllä. Onko väistettäviä? Ei. Ei pitäis olla. Nuolivalolla mennään. Lähdetäänpä sitten tuolta rautatieaseman opastetta seurailemaan jatkossa. Joo. Sitten rautatieaseman suuntaan, löysäilet kaasu ylös. Kannattaa jo hiljentää sitten vähän aikaisemmin. Hakkee heti sitä mäkilähtöä valmiiksi ykköstä siihen. Saanko nyt sataa se, jos pääsee ekana tänne? No, melkein voisin luvaa. Katsotaan miten käy. Silloin kerran heti. Joo, ja tuota, hyvä hakija se kytki aina siihen valmiiksi. Tietenkään liian kauan ei kannata piättää. Nyt kurkkaat jo tuonne oikealle, ettei tukke. Jos tietää, että kauan joutuu ottaa, niin ei tietenkään kannata kytkimellä seisottaa pitkään. Sitäkin on hyvä opetella just ennakoimaan, milloin ne valot ehkä vaihtuu seuraavaksi. Joko me taskuparkkia ollaan reenattu? Miten se meni taskuparkki? No jaa. Joko eihän sitten niinkään hirveän hyvin mene, mutta voihan sitä testata. No niin, sitten vasemmalle ja kuuluisalle pokkitörmälle ottaa mäkilähtyä sitten. Sitten yhtäkkiä vie Oulun hallille, kun ei osannutkaan mäkilähtyä. Ja onko jollekin käynyt, niin kurkkaa vielä sinne olaan taakse aina. Hyvissä ajoin. Ja säkin kattelet suojatien tuolta, kun autot on parkissa, tai jonossa. Mistä? Oikealle mennä. Ja nythän kannattaa näissä aina sovittaa sitä vauhtia, että sun ei tarvitse yritä välttää se pysähtyminen. Meet pikkuhiljaa ja haet nyt se ykkösen jo päälle ja haet heti tuntumaan ja ryömität eteenpäin koko ajan, niin vältetään se paikaltaan lähteä. Joskus tämäkin on niin liukas vielä, kuitenkin suht jyrkkä ja vielä ihan siinä tuntumassa sitä kytkin. Ihan siinä, että saat siihen tuntumaan se. Hyvä. Pikkuhiljaa, tosi rauhassa ryömyttää, ettei rupia suttua.
Hyvä. Se on oikeesti niin liukas joskus, että sinä meinaa kurukkapatas tänne. Meinaa tota jäädä kiinni tuohon. Se lähtee kovin isolla kaasulla suttailemaan. Mm. Saanko tosta kaistalla mennä suoraan? A, täältä? Mm. Saa. Siinäkin on tullut tuo nuolivuone päälle. Ennen siitä ei saanut mennäkään oikealle. Mm. Joo, tässä on nyt kaksi kaistaa, kun on nyt molempiin suuntiin. Tappa heti se oikean suoraan. Vasen, joo, vaikka. Kuski saa päin. Apuun nuolivalolla päästä. No niin, nyt lähdetään tekemään sitä taskuparkkia. Aletaan katselemaan tätä sopeva väliä. Toivottavasti ei löydy väliin. Varmasti löydy! Otetaan siihen auto rinnalle. Muista katsoa sieltä ja ryömitä ihan hiljaa, ettei keulaa sun. Siitä ja... Katso sen taakse, ettei ketään ole siellä. On sitä joku kameran kanssa. No niin. Sieltä sitten suoristelet renkaat keulan kokoon. Hiljaa ryömittelet. Seuraa koko ajan tällä takana tapaa. Sitten mietit sä, missä vaiheessa sä voit suoristaa sen auton nyt. Päästä jarru pois samaan, kun pyörität rattia. Sitten ihan linkku. Tosi hiljaa ryömittelet. Muista katsoa kurkkaapa sen taaksekin vähän, sitten, mitä näet. Vielä ryömittelet vähän matkaa. Joo. Sitten ykkönen päälle. Suorista sillä, että silloin kun sä liikutat sen autoon, niin suorista silloin aina renkaa. Ai miksi? Siksi, että se on renkaalle. Ei rasita renkaita niin paljon, jos on jarru päällä. Varsinkin kesällä, kyllä se talvella kääntyy aika kevyesti. Siihen vappaalle ja käsijarru päälle. Jaa, mihin sitä ajella? Mikä seuraava etappi? Itsenäistä ajamista. Paikasta toiseen. Ajellaanko sinne höyhtyä suunnilleen vai? Ja muistaa, että on tämä tasa-arvoinen risteys. Se ei ole kolmiota. Ja taas mennään nuolivalolle. Vähän kattelet kuitenkin sitä risteystä tuonne valmiiksi, että no sieltä se jono purkaa tuolta siellä tilaan tulleen. Jatketaan sinne höyhtyälle suoraan. Ja tässä on hyvä pitää tätä ajolinjaa vielä enää pitää oikealla. Pääsee ympyrään menneen sulavammin. Oho, katoppa kun siellä meinas. Oho. Joku auto oli äijä pyöräilijän pää. Vähän siihen malliin kuulosti, että nastat jo vähän meinas rapista. Jarrutteli siellä. Sehän alkaa mennä niinku vanhalla tekijällä tuo ajaminen. Tuohon voitais ottaa tuon valkoisen Audin viereen sitten peruuttamalla parkkiin. Saat itse päättää tyyliin. Tyyli on vapaa. Täältä nyt jo vilikku päälle tuonne oikealle ja ratti suorassa. No niin, siitä lähdetään kääntämään. Nyt muista katsoa taakse ja sun kannattaa nyt lähteä heti kääntää sitten ääriasentoon. Ja ihan hiljaa, jarrulla. Vielä. Joo, ota jarrulla kiinni pikkusen. Hiljentelet ja nyt kato täältä, jos näet tätä liian jyrkästi, niin suorista pikkusen renkaita. Ja nyt käännät sitten taas uudestaan ääriasentoon. Tosi hiljaa ryömit. Sitten katot eestäpäin, hamotat auton suoraan ja pyörätät renkaat suoraan siinä. Hyvä. Nyt muista katsoa taas, että kuinka pitkälle sä voit mennä ja molemmista sivupeileistä. Ja sieltä haet sen. Noniin. Siinähän se. Siinähän sitä on ollut. Hyvin se tuli. Pikkusen lähti liian tiukasti jo kääntyy sen alussa, mutta sitten sitä voi aina korjata sitten, kun tämän peilin mukaan kattelee. Vähän loiventaa sitten ja kääntää sitten rississä. Joo, käydäänpä ajamassa sitten keula eellä. Kato molempiin suuntiin aina kun lähdet. Mennään vielä suoraan. Niin tää keula eellä tuo on vaalia sitten auton vieressä. Koukataan tuolta vähän kauempaa. Okei. Okay.
kummaa sinisä. Elikkä meipä tuonne välikköön tuohon risteykseen ja käännyt sieltä vasemmalle. Ja sä muistat pysyä täällä oikealla tässä välikossa, että mahtuu toinen. No niin, hiljentelepä sitten vähän vauhtia. Jätä nyt autojen väliin, sinistä autojen väliin. Elikkä muista, että sähän oli nyrkkisääntönä se, että sä ryömität niin pitkästi suoraan, että itse istut siinä rekisterikilven kohdalla ja laitat vilkkuvan päälle. Ja sitten vasta lähdet kääntämään. Nyt sitten ääriasento ja ihan hiljaa ryömitä kytkintä vähän alemmas. Siihen renkaan suoraan. Hyvä. Ei mitään, lähdetään siitä sitten jatkaa matkaa. Joo. Ketä väistät? Joka tulee suoraan. Kyllä. Kukaan muu on sitten se, kenellä muulla on viheriä. Täällä on kulki. Joo. Siellä mies marssii. Tää pitää olla tosi tarkkana, että sieltä ei tule muuten autojen takkaa sitten, niinkä tuleekin tuolta joku osa käänty tuonne. Täällähän se on se surullisen kuuluisa suojatie, mikä Ilta-Sanomminkin asti pääsi. Siis tuo on niin rasittaa, kun tuosta ei pääse ikinä pyörällä. Kun ei autot pysähdy, mutta pitääkö niitä sitten oikeasti? Pitääkö ei, se ei siis jalan, jos sä oot jalankulukijana mutta ei pyörä, ja talutat pyörää, niin silloin sä oot jalankulukijana. Silloin pitää. Tää on semmonen vähän, että se on ihan totta, että siitä on aika vaikea päästä. Pitää tosi tarkkana olla, jos toinen kaista on vaikka ruuhka-aikana, tämä kaista on ruuhkautunut yli tuon suojatien, että tuota toista kaistaa ei päästele menemään, että siinä pitää sitten muistaa pysähtyä aina siihen tuolla suojatien eteen, jos siellä auto on toinen. Vähän niinku poikkeuskäännöksen. Vähän näytti, että niinku olisi mennyt. Siinä pikkusen on kapiampi tuo vasen kaista tuossa risteyksen jälkeen, mutta periaatteessa siinä on kuitenkin kaksi kaistaa. Aina sille lähimmälle kaistalle sitten, jos ei ole heti kääntymässä ollut. Taas hölläillään ja yritetään päästä pysähtymään. Melkein päästä. Hyvä yritys. Eipä hölläisi. Tämä oli ihan hyvä yritys. No, joka tapauksessa vaikka jouduttiin pysähtymään, niin siitä oli se hyöty, että aina kun päästään sen kaasun pois vähän aikaisemmin tuolla ennen risteystä, niin saadaan kuitenkin sitä kulutusta säästettyä sitä kautta. Ei mennä kaasulla loppuun vasta. Niin, ja sinne ajellaan omalle kuudelle, mistä lähdetään. Jos, mä olen tosiaan tosi mareita musiikkia. Voitais täältä katella joku parkkipaikka vaikka. Mihin ajellaan, jos tässä olisi tyhjiä ruutuja. Jääpä siihen keula-eellä. Keula-eellä sitten siihen. Rauha. Hieno homma. Varaa tulle paikalle, mutta lähetään ihan kohta. No niin, kiitoksia. Herra, kommentit ajotunnista. Miten meni ajotunti? Hyvin meni ajotunti, että oli oikein helppoa tuo ajaminen. Oli kiva. Oli kiva ajotunti.